Andrew Musgrave myös maali kuudenneksi. Ero kärkeä vain 34 sekuntia. Hyvä hiitto britiltä. Bess Merti lähestyy siis väliaikapistettä, jossa vertailu käy vielä maamiehensä Larkoviin. Bess Merti on tiivistänyt tahtia. Hän oli Larkovia edellä 10 sekuntia 9,5 kilometrin kohdalla, kun Olson tulee maaliin. Vertailuaika umpeutuu jo Tönsettiin ja nyt se käy Polttoraaniniin. Ei siihen ehdi. Jauhojärven kanssa menee tiukoille. Menee tiukoille. Seuraava vertailu nimittäin Polttoraaninin jälkeen on Jauhojärvi ja ruotsalainen ei yllä tuohon aikaan. Eli tuokin alleviivaa sitä, että Sami Jauhojärven loppuveto on ollut erittäin kova. Hän voitti lopulta 9 kymmenyksellä, kun sitten Besmerkki on pystynyt hiukan kasvattamaan eroaan suhteessa Larkoviin. Sitä oli 9,5 10, nyt 14,7 sekuntia. Hän on tällä hetkellä vahvimmin tyrkyllä MM-pronssipalli. Ja sitten Niskanen tuohon samaan kohtaan. Toki tästä vielä tovi menee. Tuolla 9,5 kilometrin kohdalla hän oli Besmerkkiä edellä 37 sekuntia. Tästä meni Besmerkkiä 45 sekuntia suunnilleen tuonne väliaikapisteelle. Mutta nyt nähdään Iivo Hiosta, että nyt on kaikki pelistä. Että pystyy vielä kiristämään tähän loppuun selvästi tahtia. Tästä on matkaa enää maaliin. Kilometriä 800 metriä. Laskuvoittoista pääosin. Intiaanikukkulan nousu. Siihen pitää vielä jaksaa iskeä. Muistamme siis 9,5 kohdalla. Eno Besmerkiniin 4,37 sekuntia. Sitä on tullut lisää. Sitä on tullut lisää. Takana toki tulevat kovat Dyrhaut ja Sundby. Nyt pitää jaksaa iskeä. Tuolla notkon pohjalla se väliaika tulee. Paljon onko veroa Besmerkiniin. Se kertoo siitä, miten tuo reilun 3 kilometrin pätkä on tullut. Sitä on nyt 38, kun sitä oli 37 siellä edellisessä. Nyt tekee tiukkaa. Enää 1,8 kilometriä. Vieläkö jaksaa painaa? Nyt tuo pitää sillan jaksaa. Päälle. Sitten tuplatunneleihin. Sieltä Intiaanikukkula ja sen jälkeen loppuun myydyn stadion yleisön eteen. Tässä mies, johon tuo vertailu kävi, eli Venäjän Alexander Besmerkni. Joo, tuo Intiaanikukkula on onneksi miehitetty yleisöllä. Minäkin saan jopa verryttelylenkillä tai kun kävi kiertämässä, niin kannustusta. Iivo saa siitä varmasti viimeiset voimat tuohon ja nyt on se ratkaisun paikka. Nyt ei saa hyytyä, koska tässä voi tulla vielä niitä muutoksia suuntaan ja toiseen. Nyt on pakko jaksaa. Sen uskallamme odottaa, että Dyrhaukin ja ennen kaikkea Sundbyn loppuveto tulee olemaan äärimmäisen kova. Tuplatunneleiden kautta hetken kuluttua ja sitten Intiaanikukkulalle ja sieltä kohti maalia. Iivo Niskanen on kiinni ainakin vielä tässä hetkessä maailman mestaruudessa. Enää yksi nousu, se kyllä pitää vielä jaksaa. Intiaanikukkulaan pitää jaksaa iskeä. Nyt on se hetki, nyt pitää toimia. Iivo Niskanen on menossa kohti maailmanmestaruutta, jollei aivan ihmeitä tapahdu. Haastajia on toki matkalla. Jo täällä stadion alueella Alexander Besmerkni, jolla on riittävästi aikaa. 53 sanoit, meni 43, meni sieltä Intiaanikukkulasta, eikö vaan? Kyllä. 43, joten hän ehtii kyllä. Dyrhaut 13,2 on pystynyt hiihtämään 4 sekuntia Iivo Niskasta kiinni 9,5 13,2, mutta eroa on yli 30 sekuntia. Se riittää kyllä. Mitä tekee Martin Jonsrud Sundby, kun Besmerkki tekee maaliin tullessaan kärkiajan, on kiinni pronssin Italissa kenties, pudottaa Sami Jauhojärven tässä kohtaa viidenneksi. Ja sitten odotellaan Martin Jonsrud Sundbytä tuonne 13,2 kilometriin. Se kertoo sitten jo lähes kaiken oleellisen, kun aivan hetken kuluttua Iivo Niskanen tulee tuolta laskusta stadion yleisön näkyviin. Ja kuunnelkaa tätä. Sekuntia menee siis kiimutkasta. Se ei meitä nyt kiinnosta. Meitä kiinnostaa Sundbyn isku tuonne 13,2 ja ennen kaikkea miten Iivo jaksaa tämän lopun puristaa. Hän tulee tekemään ylivoimaisen kärkiajan tullessaan maaliin. Saako Pauli Pitkänen, Veikko Hakulinen, Harri Kirvesniemi 15 kilometrin maailmanmestarit kotiarellalla
kisoissa seuraa tänään. 13,2 kilometrin kohdalla Besmerti oli Niskasesta perässä 38 sekuntia. Ja kyllä tämä kertoo siitä, että Niskanen on pystynyt tämän lopun tulemaan jälleen venäläistä vahvemmin. Se lupaa hyvää, kun vielä sun pyytä odotellaan 13,2. Mutta tässä on, ystävät hyvät, tässä on maailmanmestari, 25-vuotias Iivo Niskanen. Tekee hurjan tempun kotiyleisön edessä. Pisarraakaan ei jäänyt, mutta ei tarvitsekaan. Siinä on maailmanmestari, näin uskallan sanoa, nimittäin 13,2. Martin Jonsrud Sundby on käynyt siellä ja on 21 sekuntia Niskasen perässä. 21 sekuntia, vajaa 2 kilometriä ennen maalia. Ja kyllä peli on selvä. Tämä mies, Norjan karhu, saa edelleen odottaa sitä henkilökohtaista arvokisavoittoaan. Ei riitä, ei vaan riitä. Ei riitä, kyllä Iivo tuli sille taistelemalla, vaikka oli kyllä väsynyt, mutta kotiyleisö huutaa niin paljon, että ei voi antaa periksi. Tämä on hieno. Niklas Dyrhaukin peli on pelattu. Enää 10 sekuntia Niskaseen. Ja maaliin tulleista Besmertni 41 sekuntia Niskasen takana. Joten tässä vaiheessa kakkoseksi kiilaa norjalainen, mutta kärkeen. Aika umpeutuu näin. Iivo Niskanen, Suomi ja Vuokattiskiitin Kainuu. 25-vuotias hiihtäjä. Parisprintin olympiavoittaja. Täällä maailmanmestaruus parisprintissä karkaili muiden törmäilyihin, mutta tänään suomalaista ei ole pidätellyt mikään. Dyrhaug on tullut lopuun kutakuinkin samaa tahtia kuin Niskanen. Vahvistuksen nopeammin. Se tarkoittaa sitä, että hän kiilaa siihen Besmertihin edelle kakkoseksi ja kiilaa maailmanmestaruus pronssille. Ja sitten Sundby kuviin. Iivo Niskanen, siinä on Sundby. Hän on tuolla ylähyllyllä. Aika tiukille menee. 20 sekuntia J-mutkaan. Jos tästä menisi, niin olisi vielä voittotaistelussa. Mutta tästä menee enemmän. Menee enemmän. 20 sekuntia nyt J-mutkaan. Korjataan se. 43. Aika jännäksi menee. Sundby loppuveto on huima. Kuunnelkaa yleisön reaktiota. Suomalainen hiihtoyleisö saa sitä, mitä se on odottanut. Matti Heikkinen, maailmanmestari Oslossa. Sundby on siellä ylähyllyllä, tuossa keskihyllyllä, mutta ei riitä. On tullut lopun äärimmäisen kovaa. Norjalainen on lyönyt peliin kaiken sen, mitä miehessä löytyy. Mutta ei vaan löydy riittävästi tänään. Näin se kuulkaa menee. Sundby laskee 20 sekuntia aikaa. Iivo Niskanen on 15 kilometrin maailmanmestari. Näin se pitää hoitaa. Näin se pitää hoitaa. Ja käytännössä käsittämätöntä hallintaa ensimmäisestä väliaikapisteestä lähtien. 1,5 kilometrin kohdalla Niskanen oli jo 4,7, 11 sekuntia edellä. Ja nyt hän odottelee, saa jo onnittelut. Vertailuaika on umpeutunut. Martin Jonsrud Sundby on lyöty, toki komeasti kilpailun kakkonen. Mutta vasta kakkonen, Matti Heikkinen siinä hänen edellään maaliin. Heikkinenkin lopulta 12, mutta Iivo Niskanen, hän on maailman mestari. Aivan huikea hiihto Iivolta, tasapainoinen ja alusta asti viisas ja vahva, oli rennon näköistä ja pystyi hiihtämään tuon alkumatkan nousut just sillä tavalla rennosti, että jäi kiristämisen varaa ja taistelu tahtoa tuohon loppuun. Aivan huikea suoritus. On tämä on mannaa suomalaisyleisölle, tämä on mannaa ennen kaikkea suomalaishiihdolle. Siinä maailmanmestarien kohtaaminen.